joku siinä harhauttaa Sebastian Strandvallin. Tulee tähän pallo. Furuholm ja nyt on siinä tilaa Furuholmilla, mutta hän lataa suoraan viitikon jalkaan. Nyt ei ole Soona laisinkaan hereillä tuossa viitikon syötössä. Garcia. Tai Ekström liukuu kyllä näyttävästi. Tulee tyylikkäästi, ristää pallon ja nyt on VPS:llä sitten nopea isku menossa. Kuitenkin joku kaataa siinä Hakolan mennessään ja edelleen sitten ukkoja pannaan kentän pintaan. Ja sitten Kansi siinä. Garcia. Lähtee Garcia sitten keskelle toiselle puolelle Varmanen. Ja näin Interille rajaheitto. Se on annettu. Siinä se pallon menetys tuli. Tulee joku. Napojo. Pelaa alaspäin. Mäntylä. Oikealle sitten ja sieltä tulee yritys. Jopa kahden pelaajan vastahyökkäyksien kanssa, koska sinne keskikentän ja puolustuksen väliin jää niin iso tila. Ja Filip Joku pelaa loistavasti tilanteen, Inter pääsee hyökkäämään tällä kertaa. KuPS on hieman organisoituneempi, Garcia pelaa Furuholmille vastaan. Siis osahan tätä juju on nimenomaan siinä, että kun laitetaan niin paljon pelaajia ylös, niin vastustaja joutuu reagoimaan siihen ja tuomaan pelaajia myös alas. Ja Honkavaara ja KuPS luottaa Interin kenttäpuoliskolle asti. Joku lähtee hakemaan ristipalloa ja tavoittaa hyvin Garcian. Garcia lähtee haastamaan niskas. Pitää pallon, vie puikot siinä Saksmanilta ja näin Inter onnistuu rauhoittamaan hyökkäyksen. Minä taas haisteltiin hieman vasta hyökkäystä, mutta todella yksin lopulta Ojala ja Selman tilanteessa jäivät ja hieman onnellakin onnistuivat pallon pitämään omalla joukkueellaan, kun valitsivat puolustussuuntaan lähdön. Varmanen lähtee haastamaan. Joukkue peliä jatkaa. Joku. Hyvä juoksupallo. Siinä tikkaa Ojala perään. Lopulta Felix Gustafsson on kuitenkin ensimmäisellä pallossa kiinni. Ruotsalaistoppari. Joukkueen sisällä on päävalmentajan mielestä. Kyllä hyvin mahdollista. Interillähän on tällä kaudella vähän tuntunut, että vanhemmilla pelaajilla olisi raskaat liikkeet. Tämä tilanne on paitsio. Poiketaan sen verran. Se hieman paitsioasemasta tilanteeseen. Siinä nyt oli hieman hölmö ratkaisu se Lahdelta. Joo, nyt se oli osumista. Aika erikoinen, että toinen toppari valitsee pallokontrollia ja hyökkäystä, mutta todella yksin lopulta Ojala ja Selman tilanteessa jäivät ja hieman onnellakin onnistuivat pallon pitämään omalla joukkueellaan, kun valitsivat puolustussuuntaan lähdön. Varmanen lähtee taaksepäin Jokulle. Nyman on keskellä, Joku lähtee haastamaan. Kun vetopaikassa Joku edelleen pelaa loistavasti pallon Makumba Kanjille ja näin Makumba Kanji kaventaa yhteen. Nosti riistää Nyman pallon siitä tilanteesta. Selman Joku lähtee juoksuun. Nyt on laukaisutilanne. Joku laukoo takakulmaan loistavasti Interin 4. maalin. Ja tämä peli on viimeistään nyt taputeltu. 7. Vasjuuttinen. Lahdessa on kokemusta näistä ulkolaisista maalivahdeista, myös unkarilaisista sellaisista, joista on pidetty paljon. Ja Vasjuuttin kuuluu ehdottomasti tähän samaan kastiin. Näistä Ojala keskittää, Benjamin Selman tulee sen taustallaan, Filip Joku ihan maali! Filip Joku käy ja pistää pallon pussiin. Se on myös Jokun kautta.
Saksman heittämä. 24. peliminuutti pyörähti juuri käynti. Aho. Joku pelaa loistavasti Ojalalle. Ojala laukoo yläriman kautta. Yläriman kautta. Lehtonen rauhoittaa Matu Puule. Matu joutuu kuitenkin hieman roiskaisemaan hyvin. Tulee Knapoju sen jälkeen. Joku hakee Ojalaa pystyssä. Ojala vastaa Äijälä. Äijälä tulee hyvin tilanteeseen. Ehtii